rupesin niin kuin tavallaan pikkuhiljaa sitten muistamaan, kuka mä oon. Tai kuka mä olin ennen kuin alkoholi tuli ikinä kuvioihin. Ja silloin nuorena. Että kuka mä olin lapsena. Ja se oli aika jännä, että mä niin kuin nykyään tunnen olevani enemmän se, joka musta piti tulla, kuin se, mikä sitten tuli, sitten kun mä rupesin käyttämään. Siis vaikka alkuunhan se oli sellaista normaalia nuorten juomista, mutta kun se alkoholi tuli kuvioihin, niin musta tuntui, että siinä tapahtui joku sellainen käänne, liittyen myös siihen, että mä en kuunnellut itseäni, niin monesti join vaikka ei huvittanut ja näin poispäin. Että mä niin kuin kadotin itteni. Sitten niin kuin oppii sen, että mikä tekee itselle hyvää ja mikä tekee taas huonoa. Ja sitten alkaa olla itsensä puolella. Että ei enää tarvitse sanoa ihan kaikkea, vaikka se on tosi hyvä sana muuten joo. Mutta pitää sanoa hyville jutuille joo. Mutta sitten niille, jos tietää, että ei ole hyviä juttuja, niin pitää myös pystyä sanoa ei. Että ne elämän arvot on niin kuin löytänyt uudet mittasuhteet. Että tärkeintä tällä hetkellä mun elämässä on se perhe ja heidän hyvinvointi. Ja jossain siellä tulee se työ, mutta ei se ole enää se ykkösprioriteetti. Miten paljon on pieniä juttuja, jotka oli jäänyt sen tissuttelun varjoon. Esimerkiksi sitä, että voi kesäaamuna 5:30 lähteä sauvakävelylle ja nähdä kaikki nämä joutsenet rannassa ja se hiljaisuus ja se meren tyyneys ja välillä tietysti myrskysyyskin, mutta että näkee ne luonnonilmiöt, niin eipä ne juuri tullut silloin mieleen. Tavallaan maailma laajenee siitä pienestä maailmasta sen viinin tissuttelun ohella. Se laajenee suuremmaksi. Sä näet pienten asioiden arvon, niistä tulee sulle tärkeämpiä, sun aistit toimii paremmin. Sitten sä näet näitä omia, uskallat unelmoja. Halu olla täällä ja tehdä asioita, että pysyy täällä. Oikeastaan tämä 11 vuotta tuntuu hyvin pitkältä ajalta, kun on saanut elää ne päivät siinä hetkessä. Tosi moni ajattelee, niin kuin mäkin ajattelin, että siitä tulee paljon tylsempää siitä elämästä, kun ei voi enää juhlistaa. Niin voin sanoa, että elämästä tuli kaikkea muuta kuin tylsempää. Tulee se niin sellainen lapsuuden ilo takaisin. Mitä oli joskus pienenä ennen kuin alkoi käyttää alkoholia. Ja vaikka sitä alkoholia ei ennen käyttänytkään siellä nuorempana, vaikka kuin joskus silloin tällä, mutta jotenkin se vaikuttaa meihin. Heti kun sitä alkoi käyttämään, niin tuntuu, että siinä on se rajapyykki, jolla on loppunut se lapsuuden täysin aito ilo. Ja sitten tietyllä tavalla se on ollut paluu myös siihen lapsuuteen, lapsen rooliin, ajankäytön suhteen ja energian suhteen, että se on erittäin paljon hyviä tekijöitä, joita kannattaa pohtia, mitä tulee mukana. Muistaakseni siinä meni 3 kuukautta, ennen kuin se valtava väsymys poistui. Se oli siis niin valtava väsymys, että se tuntui sellaiset harmaat verhot, ja ihan kun se olisi vedetty pois. Ja yhtäkkiä vau, mä jaksan kaikkea, maailma on värikäs ja sitten tuli sellainen pirteys, jota jaksokin aamusta iltaan sitten ihan innoissaan. Sitten on monia semmoisia asioita, joita ajatteli silloin, kun oli loppuun palannut ja tissutteli viiniä, niin ajatteli, että okei, että tuon teen sitten, niin nyt teen juuri niitä, mitä ajattelin silloin tehdä. Että kahvihetket ja hyvä ruoka, lounashetket ja kaikki tämmöiset, niin nehän nousee arvoon arvaamattomaan. Ne on semmoisia oivalluksia, jotka varsinkin alkutaipaleella raittiutta hämmästyttää, että näinkö paljon kaikkea mahdollista voin tehdä. Ja tämän vuosijuomatta kokeilun yksi niitä selkeitä eroja tietysti 2 kuukauden jälkeen on se, että kun se poistuu kokonaan tämä alkoholi, niin jää toimeliaisuutta ja aikaa. Ja mulla on 4 tuntia iltaa aikaa vielä. Vetäisin lenkkarit jalkaan ja menin ulos, tein pienen lenkin, seuraavan päivänä vähän pidemmän. Ainakin mun kohdalla kuvittelisin näin, että vapautuva energia ja aika tuottaa vaan mahdollisuuksia tehdä jotain nastaa. Mun allergia, kevätallergia, siis siitepölyallergia, niin siitä tuli huomattavasti. Mulla oli jännä ennen poskiontelujen tulehdus päällä. Ja mä luinkin itse tutkimuksesta, että pienikin määrä viiniä, siis jopa ihan kohtuukäyttöön lisää allergiaoiretta. Ja sitten niin kuin mustelmia ei tullut enää. Mä olin ennen saanut tosi helposti mustelmia. Mulla ei tullut enää mustelmia. Ja tosi sellaisia outoja, pieniä juttuja, tai jos yhtäkkiä, että hetkonen, mulla ei enää ole tätä. Ja niitä tuli, niin kuin mä listasin ylös niitä. Ja sitten, tosi moni kysyi multa sen jälkeen, niin kuin, että paljon sä laihduit, kun sä lopetit. No en mä laihtunut yhtään, mutta kyllä vyötärön ympärys pieneni, koska siis siellä kuitenkin vaikka olisi hoikka, niin sitten siellä alkoholihan kuitenkin sinne sisäelimiin sitä rasvaa tuo.
Se näkyy ensimmäisenä ja se tuntuu ensimmäisenä mun mielestä siinä, kun aukaisee kodin oven. Niin sun ei tarvi enää miettiä, että vähän niin kuin lapsetkin on sanonut, että ei tarvi enää miettiä, että mitä täällä on tilanne. Ei tarvi haistella sitä. Se kaventaa myös ihmissuhteiden laatua, koska silloin, jos se hallitsee sun elämää, niin et sä ole koskaan oikeastaan niille ihmisille ihan juuri se, mikä olet. Nyt voi antaa takuun varmaan tuloksen, että tämmöinen olen näin, kaikki ne piirteineen, huonoine ja hyvine. Siitä on nyt joku aika, kun istuttiin ja mietittiin sitä, että minkälaista se meidän elämä olisi, jos mikä olisi raitistunut. Että ei se tarvi ihan hirveästi pohtia. Että se suhde, mikä sulla on lapsiin, se mitä meidän välillä on. Ja yksi parhaimpia palautteita on semmoinen, kun olikohan ne sun isän hautajaiset tai joku, kun meillä oli kotona sit se muistotilaisuus, niin sitten tuli joku tämmöinen vieras sinne ja sanoi, että mitä mä en olisi kyllä ikinä uskonut, että kukaan sanoo, niin oli, kun se tuli meidän kotiin sisälle, niin se sanoi, että voi että teillä on niin ihanaa täällä, että tässä talossa asuu rakkaus. Ja se on varmasti siis sellainen yksi hienoimpia asioita, mitä on ikinä sanottu.